Hi, best friends. Welcome back to the channel. If you're new here, please consider smashing on that subscribe button and to my returning subscribers. Hello, hi, welcome back, right? So we're going to be reacting on legacy of our veterans today, more like the old legends, right? Like the old legend, our legends, right? So we're going to be checking this out today. I think it has to do with military video, right? Because this link was sent to me, I haven't clicked it. I really don't know what to expect, but yeah, I'm super excited. Don't forget to like, comment, and share. Let's check this out. Hiihto ja jalkapallo oli minun harrastuksia. Hiihtäminen oli harrastus, mutta jalkapalloa minä kyllä kuvittelin, että kun joku maksaisi palkkaa, minä jäisin vaan pelaamaan jalkapalloa. Wow. Semmoinen oli tämä nuoruusaikasi. Perheemme joutui jättämään kotimme kaksi kertaa vuonna 1940 ja 1944. Ei naapurin suuri isäntä ottanut huomioon meidän pitkää omistusoikeuttamme. Sota alkoi marraskuun viimeisenä päivänä. Olin kotona isän apuna kotitöissä. Kuulimme keskellä päivää kovan rysäyksen. Suomalaiset hävittäjäkoneet olivat pudottaneet venäläisen pommikoneen, joka aiheutti rysähdyksen. Sota oli alkanut. Kun Suomen armeija tappeli 39, 40 ja 41-45. Oh. He's of age now. Tarkoituksena oli puolustaa vapaata yhteiskuntaa. Se, I'm glad this has a subtitle, so I'm able to understand. Ei annettu periksi. Kun talvisota alkoi, niin kaikki kutsuttiin rintamalle. Mä jäin yksinään painamaan yöllä lehtiä ja päivällä tekemään muita painotöitä. Lehti ei ilmestys, jos minä en ole painamassa. Niin mä sain siinä toistaiseksi lykkätä, mutta ei se kestänyt, kun ilmoitettiin, että maaliskuussa tulee lähtö. Ja niin se tulikin, mutta niitä oli myöskin rauha 13. päivä maaliskuuta. Siitä lähti minun sitten varusmies aikana. Alo kaksi vaan. So I'm glad I'm watching this. The good part is it has a subtitle, so I'm able to understand what they are actually saying. And yo, it's so beautiful knowing that they are still sound. They can still talk and share their experience on everything, more like what happened or something. And this is really beautiful. I really don't know how long this video has been. Let me know if you can still remember them and let me know if they are still here. Let me know, right? Anyways, let's continue watching. Don't forget to drop your comment. This is really beautiful to watch. Ja se sotilasvala kyllä jäi niin mieleen, koska tiedettiin, että kohta joudutaan rintamalle. Se oli totinen paikka. Se lupaus. Meidän sotiemme veteraanithan syntyivät semmoiseen aikaan, että meidän nuoruus kului sodissamme talvisodasta lähtien. Minä en henkilökohtaisesti mikään sankari ole ollut koskaan, enkä ole sankaritekoja tehnyt, mutta on aina täyttänyt ne tehtävät, mitä on annettu ja tehnyt, mitä on käsketty. Arkipäivä sodassa ei ole tuota mitään juhlaparaatia. Ja rintamalla ei ole tuota mitään ihannetta. Se on arkipäiväistä työtä, vartiopalvelua, vuoron perään, kuraa, vettä, mutaa, korsut ja olosuhteet, majoitusolosuhteet,
rottia, hiiriä, luteita, täitä. Ja näiden keskellä siellä eletään. This is so touching, you know. Sinne tuli eräänä päivänä 20 venäläisen partiosaareen. Kaksi heistä jäi kaatuneena sinne saareen. Ja mulla oli sellainen tunne, että minä olin osunut toiseen. Seuraavana aamuna täytin 18 vuotta ja menin kaverini kanssa tämän vainajan luokse. Otin häneltä syntymäpäivän lahjakseni kaasunaamarilaukun. Ja kun lähdin pois, niin olin sanonut, häntäkin saattoi jäädä joku kaipaamaan. Vihollinenkin muuttui ihmiseksi. No siihen perustettiin tosiaan sitten se PST-joukkue. Se oli harvinaista siihen aikaan, että rajajoukolla oli panssaritorjunta. Sitten vähästä ennen syväriltä lähtöä, niin tuli nämä panssarikauhut ja nyrkit. Ja minä jouduin sitten Aunuksen ryhmästä sellaiselle pikakurssille. Ja no sitten syväriltä kun lähdettiin, niin sitten minun ase oli se panssarikauhu. Ei päässyt irrottautumaan olosuhteista, missä oltiin. Että piti tietyissä paikoissa olla varuillaan siitä, ettei vaan naapuri saatu näkemään, että se ampui kovilla perään. Se ei ymmärtänyt ollenkaan leikkiä, vaikka oltaisiin oltu mitenkään niiden kanssa. Me oltiin se naamioitu hyvästi meidän asema. Ja joku aika meni siitä ja ne kuului kolinat sieltä. Ja ne rupesi jyrräämään kolisen maatelaketut siellä. Ja kauhulon se kantama ampumamatka oli 150 metriä. Ja kaveri lataajani sanoi, joko se 150 lähestyä ammu, mutta minä ajattelin, että en riskeera, kun se oli, siellä oli raketilla sellainen kaareva lentorata. Se, jos ei se ensimmäinen sattunut, niin se oli silloin selvä. Toinen siinä oli kysymyksessä. Laskin vissiin sinne 80-90 metriä suunnilleen. Panin raketin menemään ja se sattui tykkitorniin ja rungon väliin ja vähän ajan päästä leahti tulleen. Tuli vaan siinä kaikessa karmeudessaan mieleen, että kenenkään poikia tuolla on sisällä. Vaikka sota-aika ei sellaisia ajatuksia saisi tulla. Meidän kulttuuriin kuului, että kaveria ei jätetty silloinkaan, jos hän jäi haavoittuneena kentälle tai jopa kuolleena. Pyrittiin tuomaan omien puolelle ja vainajat kotimultiin. Ja silloin sodan aikana se oli todellakin sananmukaisesti kaveria ei jätetä, ei missään olosuhteessa. Sen jollakin tavalla tunsi silloin, kun Sirpalle oli käynyt tuossa kintussa ja pötkötti siellä sammalikossa, kun sen jalka ei kantanut. Tiesi, että kaverit on likellä ja ne jäljepouvat sieltä pois. Tämä on semmoinen toinen asia, joka minusta on veteraanien perintö siviilielämästä taikka poliittisista asenteista huolimatta, niin se veljeys kesti loppuun asti. Se ainakin meille karjalaisille nuorille oli niin itsestäänselvä asia, että sitä ei edes harkittu. Se kuului kunniatehtäväksemme. Nyt ovat uhkat toisenlaisia. Ne ovat kansamme sisäisiä erimielisyyksiä. Ne ovat ulkopoliittisia uhkia. Mutta niitä vastaan molempia tarvitaan yksimielistä kansaa. Se talvisodan henki, mikä oli, niin
silloinkin. Kansa oli silloin todella kahtia jakautunut, mutta vaaranuhatessa silloin syntyi se tahto. Guys, their stories are so touching. So touching. Please let me know when this video was posted, because I just clicked on the link and it took me to another site entirely. So please let me know. But their stories are damn touching. Anyways, let's continue. To puolustaa maata säilymään itsenäisenä, ja silloin muuttui oikeastaan monet asiat yhteisiksi, ennen kaikkea isänmaan puolustaminen. Isänmaa koti olivat vaarassa, niin se loi sitä yhteishenkeä. Ja minä uskon, että kyllä Suomessa sitä yhteishenkeä löytyy vieläkin hädän hetkellä. Vain suomalaiset on semmoisia, että kun on oikein hyvinvointi, niin silloin ei oikein pärjätä. Vielä vaadittaisi enemmän. Mutta toden tullen, niin minä uskon, että kyllä sitä yhteishenkeä sitten löytyy. Katsoo näitä nuoria. Kyllä nykynuoret pärjää siinä, missä entisetkin nuoret. Kyllä voi luottaa nuorille maan tulevaisuuden ja itsenäisyyden säilyttämisen. Ja se on kaikkein suurin asia, että jos ei meillä ole itsenäisyyttä, niin ei meillä ole mitään. This is so touching, you know. I seriously don't know how to feel right now, but trust me, their stories are so touching. And they backed it up with clips. Trust me, it was so emotional. It was so emotional. I feel like military back then is so taxing, you know, because it's not like now that we have a lot of machineries, we have a lot of equipment in the military. But back then, I know they are actually machineries, but you can't just compare back then and now, you know. So when I watch personnel who fought back then, you guys are indeed strong. You guys will forever remain our heroes. Like, I think this video will do justice to it, because they are still old. They could still share their experience, and their experience are really, really touching. Trust me, it was so touching. Anyways, I hope you enjoyed this. Please educate me more. Anywhere you feel like I don't understand what they're saying, or you want me to understand, probably just educate me on the comment section, right? I'll be waiting to interact with you guys. Thank you so much, and I'll see you guys in my next video.